Olen polttanut tälle CD-levylle suomenkielisen Linuxin. Se on nimeltään Puppy Linux. Sitä pystyy käyttämään suoraan CD-levyltä. Sen voi asentaa kovalevyllekin, mutta välttämättä kovalevyä ei tarvita. Jos esimerkiksi on kovalevy rikki, niin voi, tai Windows ei toimi, niin laittaa vain tämän CD:n sisään ja pystyy diagnosoimaan ongelmia. Puppy eli koiranpentu. Helppo ja kevyt ja lupsakka ilmainen käyttöjärjestelmä. Linux on suomalainen keksintö ja ihmiset eri puolilla maailmaa voivat osallistua sen kehittämiseen. Linux on suunniteltu ihmiseltä ihmiselle, mutta se sopii myös yrityksille. Tämä on nyt sellainen hyvin kevyt Linux-versio jakelu, eli siinä on vain tärkeimmät ja nopeimmat ohjelmat. Sitä voi laajentaa halutessaan kyllä. Se ensin pari minuuttia käynnistyy, se asentaa itsensä koneelle. Siis tilapäisesti, ei pysyvästi. Eli tätä voi käyttää suoraan keskusmuistista ilman, että koneen vanhat tiedostot mihinkään menevät. Tai niitä ei tarvitse, siis koko kovalevyä ei tarvitse käyttää. Eikä se sitä oletusasetuksilla käytäkään. Tämä toimii hyvin kaikissa koneissa, vanhoissa koneissa varsinkin. Tämä on noin 10 vuotta vanha kone, mutta minä olen hyvin käyttänyt myös 15 vuotta vanhoilla koneilla Puppy Linuxia. Se toimii nopeasti. Ja riippuen siitä, minkä kielinen Puppy Linux on käytössä, niin täytyy ehkä käynnistää pari kertaa uudelleen, mutta ei välttämättä edes tarvitse. Tässä ensimmäisellä kerralla on ehkä valittava suomenkielinen lokalisaatio käyttöön, country settings. Tämä on kyllä enimmäkseen suomen kielellä, mutta ensimmäisellä käyttökerralla se ei ehkä vielä ole kokonaan suomen kielellä. Tuosta vaan ja ok. Tässä on nyt verkkojohto suoraan ollut koko ajan paikalla, joten internetyhteyden pitäisi olla valmiina. Tosin täytyy yleensä ensin painaa kerran tätä yhdistä-kuvaketta. Tässä lukee yhdistä eli connect ja sitten tuo wired eli et nolla. Painaa vaan siitä nappulaa, niin se toimii. Hetken aikaa tekee asetuksia ja sitten täytyy vain painaa OK. Ja ok, niin kokeillaan samalla, toimiiko ääni. Hau hau, hyvin toimii. Ja otetaan sitten tästä internet-kuvake. Se on www-selain, eli sillä voi katsella www-sivuja. Tässä suomenkielisessä versiossa oletusohjelma on Chrome, Google Chrome. Mutta englanninkielisessä versiossa se on muistaakseni Seamonkey. Se on vähän kevyempi selain. Mutta yhtä kaikki YouTube-videot ja Windowsillakin tehdyt videot toimivat hyvin ja MP3-musiikki kuuluu hyvin automaattisesti. Monissa Linux-jakeluissa ei ole suoraan tukea, vaan se pitää erikseen asentaa. Mutta tässä jokseenkin kaikki toimii suoraan, ei tarvitse mitään itse asentaa. Minä esittelen kyllä tarkemmin Puppy Linuxia vielä seuraavilla videoilla. Tässä ainoastaan lyhyt kuvaus. Minä voisin ottaa vaikka jonkun omista videoistani. Akutalikka, YouTube Akutalikka, kun laittaa, niin löytää minun kanavani sinne. Minä ennen pitkää lataan nämä videot. Ja se olisi vaikka näitä Suomen opetusvideoita, joita minä olen laittanut, niin kokeillaanpa vaikka sitä. Oppitunti 4. Ystäväni Toni oikeastaan teki tämän. Tässä on nyt vähän hiljainen ääni, mutta sitä voi kasvattaa.
lähinnä nyt esitelmöin tai esittelin puppilinuksia. Internetin yhdistäminen on helppoa. Langatonta verkkoa voi myös käyttää. Tällä kertaa minulla oli langallinen verkko. Ja täällä on paljon mahdollisuuksia käyttää erilaisia ohjelmia. Minä esittelen niitä sitten myöhemmin. Puppilinux sopii vanhoille koneille. Vielä virtaa. Älä heitä ponnetta konetta roskikseen, vaan anna se vaikkapa opetuskäyttöön ikäihmisille tai maahanmuuttajille, niin kuin minä olen pyrkinyt kierrättämään niitä, tai kenelle tahansa. Kyllä nämä koneiden tehot riittävät perusasiointiin oikein hyvin, kunhan on oikea järjestelmä kyseessä. Windows XP ei enää kovin hyvin ole luotettava huhtikuun jälkeen, joten koska siitä puuttuu päivityksiä, uusia päivityksiä enää julkaista, niin suosittelen esimerkiksi puppylinuksia siihen asennettavaksi rinnalle tai kokonaan tilalle. Kiitos.